Kaikki hyvä päättyy aikanaan. Suuri YouTube-kokkisota on tullut tiensä päähän. 2 kautta, 12 kisavideota ja kesävideot siihen päälle. Kisajia kaikkiaan 9, joista muutamat kisasivat kaikissa kisoissa. Vielä kuitenkin kisataan kerran. Tällä kertaa teemana on oma bravuuri. Kisaamassa ovat AP:n Kasari, Lars Tube, Jonets 63, Vippis Kumpulainen, M-Kähäri, Rauno Viitanen, Naverosport ja mahdollisesti mukana on myös Musta Hevonen. Kisavideot julkaistaan sunnuntaina 30.10.2022 kello 18 ja niin kuin ennenkin on katsojilla mahdollisuus äänestää omasta mielestä parasta suoritusta. Voittaja julkaistaan live-lähetyksessä marraskuun aikana. Videon kommentteihin voit esittää oman arvauksesi, mitä kukin kokki tulee tekemään. Iso kiitos kaikille entisille ja nykyisille suuren YouTube-kokkisodan ystäville.